aika hieno tämä. Kuvat tietä. Kuvat kuinka. Siis tää on tuolla 360 asti. Tää tulee niinku joka paikka. Saa katsoa ja katsoa polkua tai eteen vaan. Helppo kuvattava, tarvii kuvata, kun tästä niin se kuvaa kaikki. Siinä on järvi. Tää lampikos. Hienot oksat niin kuin... Ei lähtenyt pelottua noin ajan. Joo. Ilpikaarainen mänty, tää on tosi vanha. Siinä on merkki, tässä on semmonen risti täällä, rasti. Pilikka tehtiin joskus aikaa sitten. Siinä on historiaa näkyvissä kirveen jälki joskus. Hirves paukkuu siihen joskus. Yllätyin tästä reitin hienoudesta. Ei sitä kartoista koskaan näe, mitä siellä tarkasti. Se on erilainen tästä. No ei nyt. Jää sinä tällä. Mä kerin lämmennä vielä. Tää komea kelo. Odotas siinä komea tuolla takanakin toi. Kelottomus. Punahonka. Tämä on mahtavaa, kun nyt joku aurinko paistaa vai keli lämpö. Aivan kirkas vesi. Ei yhtään kalaa. Kumpikin kuvaa. Kuvaa. Kuvaamaan luireen autiotuvan tyhjintä. Se on harvinaista. 360 astetta. Komea niitä. Lampaat pitää sen kunnossa. Tulee. Koska ne kypsyy sitten.
kai me ollaan ulkoa tässä nuotiopaikka tässä kiven takana. Nuotiopaikka kiven takana.